Mitä se tarkoittaa, kun täällä teemana on jälleenrakentamisen sankarit? Se voidaan monella tavalla siis rakentaa rakennuksia. Se on yksi asia, rakentaa isänmaata sillä tavalla, että se tulee asuttavaksi. Myös karjalaisille, olen karjalainen nimittäin. Niin se on yksi. Ja toinen rakentaa henkisesti, saada ehyeksi kansa, joka on vuosikausia ollut hyvin erilaisilla teillä kulkenut. Ei ole mahdollisesti tottunut ollenkaan perhe-elämään vuosikaudet siellä. Itse oli vaan vähän aikaa, mutta ne, jotka oli kauan, tiedän kuinka vaikeata heillä on ollut sopeutua. Saattaa, että se säteilee tähän päivään. Kotiuskonto ja isänmaa, nämähän ovat semmoisia käsitteitä, joka jokaisen pitäisi omaksua. Ottaa siihen ja auttaa siihen, jos pystyy auttamaan. Ohjata ainakin. Sen jokainen voi jollakin tavalla tehdä. Kasvattaa tämä isänmaa hyväksi.